Morjesta moi kaikki katsojat, se on Ärkenfin täällä ja tänään leivotaan keksejä, kaurakeksejä, 10 kappaletta. Ei siinä muuta kuin hypätään keittiöön! Nyt ollaan keittiössä. No niin, tarkastellaan nyt aineita. Mitä mä tarvitsen ennen kuin hankin ne ja tavarat sitten. Tässä lukee perkkavoita, sitten sokeria, kananmunaa, Madleena vehnäjauhoja, pelkkää vehnäjauhoja, mutta siihen käy ihan mitä tahansa. Voi olla Madleena vehnäjauhoja, sitten perkkakaura hiutaleita, leivinjauhetta, pirkka vaniljasokeriinia. Ja sitten tähän tarvitsee desilitran mitan ja sitten tarvitsee vehnäjauhoille desilitra ja teelusikka ja 2 kulhoa tarvitsee. Ja sitten tarvitsee myös ruokalusikka. Sori tuosta, jos kamera välillä lähettää tummaksi, koska se tunnistaa naaman. Ja kun naama ei ole, niin se huonommin tunnistaa sen. Joten sori siitä. Mutta mä katon nämä ainekset. Teidän ei tarvitse katsoa, kun mä napsautan sormia, niin lähden hakemaan. Wow! Ne yhtäkkiä tuli tähän. Tässä on oivariini, jauhoa tässä alla. Sitten sokeria, vaniliinisokeria, leipomisjauhe tai mikä on leivinjauhe siis, kaurahiutaleita ja kananmunia, mittaa, lusikkaa, sitten 2 kulhoa tässä näin, pystyn käyttämään mikrossa. Mutta joo, aloitetaan aluksi ohje sillä, että sulata rasva ja anna sen hieman jäähtyä. Eli voita täytyy laittaa tähän kulhoon jonkin verran. Ja se on 50 milligrammaa. Yleensä voipaketissa lukee, on erikseen sellainen mitta täällä sisällä, että yksi sakara on 50 milligrammaa. Siis niin, 50 grammaa. Joten otetaan veitsi. Unohti kokonaan veitsen ottaa. Joten nyt on veitsi. Ja suunnilleen tuosta kohti täytyy leikata. Noin. Voin laittaa veitsen pois ja oivariini ja laittaa jääkaappiin. Seuraavia leipontoja varten. Mutta joo, lämmitetään tää vähän mikrossa. Sitten yksi asia tässä on huomautettava.
että tässä kun paistetaan noin uunissa, niin kannattaa varmistaa, että uunissa ei ole mitään ja laittaa aluksi se niinku lämpenemään, että sulatetaan vielä rasvaa. Se on parempi. Mutta joo. Noin. Nyt toi rasva näyttää hyvältä. Voin laittaa sen tuo. Niin, kannattaa laittaa uuni jo päälle. Että siinä on oikea lämpötila ja oikea lämpöasteet. Että kun laitetaan uuniin, niin olisi valmiina uuni. Ja tässä on leivinpaperille paikka, niin se täytyy laittaa. Se on parasta nyt hoitaa. Mä opin tollaisen tekniikan, jos vettä vähän leipiin arkin alle tänne alustalle laittaa, niin leivin arkki tarttuu paremmin kiinni siihen. Mutta seuraavaksi meidän täytyisi antaa tuo rasva jäähtyä ja sitten lisätä jäähtyneen rasvan joukkoon sokeria ja munaa. Ja sitten sekoittaa keskenään noiden kuiva-ainesten kanssa. Mutta nyt aluksi lisätään tuohon sokeria, muna. Tuossa sanottiin puolikas muna, mutta ei voi olla puolikasta munaa. Tai no voi olla, mutta se on hankala erottaa puolikkaaksi. Joten laitetaan yksi kokonainen muna. Toivottavasti ei munata tätä asiaa. Otin lasiin, koska munaa kannattaa tarkistaa, että se on tuore, eikä ole mitenkään vanhentunut. Minusta tää muna näyttää tuoreelta, joten lisätään se rasvaan. Lasia ei tarvitse enempää, mutta se voi säästää, jos sitä tarvii tulevaisuudessa. Mutta tässä vaiheessa ei tarvitse. Ja sitten sokeria täytyy laittaa. Mutta aluksi nostan munat jääkaapin taaskin, että säilyy pidempään. Sokeria täytyy laittaa puolikas desilitraa. Joten laitetaan puolikas desilitraa. Kohta olla puolessa välissä puolikasta. No niin, nyt tässä on tuokin määrä. Noin kannattaa sekoittaa nyt keskenään.
laitetaan sokeri pois, että sekin on käytetty. Sitten toi täytyisi sekoittaa. Mä katsoisin täältä näin jonkun sellaisen, jolla sekoittaa hyvin. Esimerkiksi tällä. Sekoitetaan nyt tuolla noin aluksi. Noin. Vähän enemmän, että sekoittuu hyvin. Nyt se on tässä näin, nämä sekoitukset. Otetaan sillä välillä toiset ainekset, eli kuiva-ainekset. Laitetaan aluksi vaikka vehnäjauhoja. Madleena. Vitsi. Tää on kotimaista puolikarkeata. Ja tähän täytyy laittaa vehnäjauhoja 3/4, eli tässä olisi 3/4, eli tuon ja tuon väliin, eli 10 millilitran, 50 millilitran ja 100 millilitran väliin, niin siinä tulee 3/4. Noin. Toinen vaikuttaa sille. Laitetaan joukkoon. Nyt voi laittaa jo vaan jauhon muualle. Sitten laitetaan vaikka tässä välissä kaurahiutaleita. Tähän tulee puoli desilitraa eli 50 millilitraa. Laitetaan noin joukkoon ja tämän voi laittaa taas pois. Ja sitä ei tarvita enempää. Sitten tarvitsemme nämä näin laittaa joukkoon. Hoitetaan aluksi vaniljasokeri. Hetkinen. Luiks mä väärin aiemmin? Vaniljasokeri, ei vaniliinisokeri. Vaihdetaanpa tuo sitten oikeaan. No niin, nyt tässä on oikea. Tuo Pirkan ihan ikioma. Laitetaan tätä aluksi. Tätä täytyy laittaa puoli teelusikkaa. Jotain tuon verran. Ja sitten leivinjauhetta saman määrän. Noin. Näitä ei tarvitse enää, joten voi laittaa pois. Sitten nämä täytyy sekoittaa yhteen. Käytetään lusikkaa, minkä otettiin. Heitetään tuosta toisesta kulhosta
tästä näin tähän kulhoon nämä kaikki. Että sekoitetaan nämä, kun ohjeessa sanotaan niin. Noin. Sitten nämä sekoitetaan yhteen. Vaivataan. Käytetään vähän lusikkaa apuna. Yritimme parhaamme. Mutta tuossa on nyt toi. Lusikalla kannattaa vaivata myös. Että myös saa jotain tämän näköistä. Siihen kannattaa vielä pikkusen lisätä jauhoa. Sillä jauho tekee siitä vielä vähän erinäköistä, mutta toimivaa. Nyt toi alkaa vaikuttaa sille, että olisi hyvä. Sitten laitetaan nämä lusikalla. Jotain 10 kappaletta tästä pitäisi tulla. Ellei halua erilaista tehdä paksumpaa, niin laittaa vähän enemmän paksuutta. Se vaan vähentää sitä määrää, mutta tekee vaan paksummaksi. Mä teen erikoisen leveät keksit. Noin. Ja jos haluaa testata, että onko tässä riittävästi sokeria tai sellaista, niin nämä ainekset ei ole vaarallisia. On.
lopuksi astia kannattaa huuhtoa tai laittaa suoraan vaan tiskiin. Ja nyt sitten laitetaan uuniin. Uunista näyttää olevan palannut toinen valo. Eli suunnilleen keskitasolle sieltä. Ja sitten ohje vaan sanoo, että siellä 8-10 minuuttia, eli sen verran aikaa odotellaan. Katsotaanpas miten ne keksit valmistuu. Tässä vielä haluan sanoa kiitokset kaikille, jotka on pysynyt mukana tässä mun YouTube-uran aikana ja on tullut uutena. Kiitoksia niille. Olen kuitenkin ilomielin tehnyt näitä videoita ja haluaisin jatkaa näiden videoiden tekemistä aina silloin kun jaksaa. Ja tässä on vielä aikaa, niin. Olen kiitollinen myös niille, jotka on tukenut tätä näin. Esimerkiksi Jussi GT:lle ja kaikille muille kavereille, jotka on ollut mukana tässä näin neuvomassa mua, miten käytetään editointisovellusta ja ollut mukana videoilla ja sellaista. Suuret kiitokset niille. Mutta nyt odotetaan, että keksit valmistuu. Niin otetaan reaktiot sitten siihen vielä. No niin, ajasti näyttää sille, että nyt on aika katsoa uuni, että mille näyttää. Mä katon. Niin. Anti olla vielä vaikka 2 minuuttia. No niin, alkaa pikkuhiljaa olemaan keksit valmiita. Noin. Aika ottaa keksit pois uunista. Voi kuinka on hyvän näköinen. Annetaan sitten jäähtyä keksit. Ja saadaan mun äitiltä sitten reaktio myös. Että minä, että mun äiti reagoidaan, miltä toi itse tehtyt keksit maistuu. Siis kaurakeksit. Toivottavasti maistuu hyvälle, mutta siitä ei vielä tiedä. Annetaan jäähtyä. No niin, nyt tässä näin. Maistellaan näitä tekemiä keksejä. Ei paha. Vähän huonompia olisi voinut olla. No, kaikki tekee omalla tyylillä. Ihan syötäviä. Onnistuinko hyvin? Onnistuu. Minunkin mielestä onnistuin. Mutta joo, tämä video voisi olla tässä näin. Kiitos kun tulitte katsomaan tämän videon. Laittakaa kommentteihin sitten, että vaikka kaurakeksi, että tiedän, että olette katsoneet loppuun asti. Ja laittakaa myös siihen vielä, mitä seuraavaksi. Ja
kannattaa laittaa tykkäys videolle, jos piditte videosta. Ei tarvitse tilata, jos ei tarvi. Tai jos ei halua. Mutta suositeltavaa se on, että ette missaa mitään. Että mulla on tullut uusi video. Ja se olisi tässä. Se on ARK Finn tässä näin. Moro!